Tiistai aamu. Kohteena Ottensoos. Auton tsekkaus. Reissu. Tuo kaupunki, missä mä olin yötä, niin Schwäbisch Hall on kaupungin nimi. Ja hotellinomistaja sitten tuossa uloskirjautuessa niin sanoi, että hänpä on käynyt Lappeenrannassa, että hän huomasi sun papereista, että sä oot Lappeenrannasta. Että tiesitkö, että Schwäbisch Hall on Lappeenrannan ystävyyskaupunki Saksassa? Et ihan sattumalta tällainen tapaus. No niin, päivän hikijumppaa otettu. Kävin koeaamassa yhtä autoa ja myyjä katsoi, että on niin likainen tuo Villen auto, että sanoi, että käytäpäs tuota hänen pesuhallia. Ja siinä on nyt turboa pesty, ystävällinen palvelu. 2 sankon systeemillä laittoi myyjä veet mulle ja toi vielä Red Bullia, että jaksaa poika puunata. Täytyy sanoa, että on aika otettu tästä palvelusta. Motarin rampista vetäisin alas ja ajattelin, että katsellaan, että mitä löytyy, kun alkaa olla illan suu ja joku mökkikin pitäisi löytää ja niin aika kivan näköinen paikka tupsahti. Ei muuta kuin kyselemään kämppää. Kämppäkatsaus. Nyt ollaan 70-luvulla. Vähän tapetti repsottaa ja hanasysteemi, vankilatyyli, suihkuhuone. Tällainen oli Monttukoulun vessassa 70-luvulla. En malta odottaa, että pääsen kiskomaan tosta narusta, nimittäin kihahtaa aika komeasti, kun tuolta rupeaa vesi syöksymään tuonne pönttöön. Muistan sen äänen. Itse asiassa sitä voisi kokeilla vaikka nyt. No niin, nyt lähtee. Ai, mikä tuttu soundi. Sellainen. Arvatkaa paljon maksaa. No 25 €. Eli 25 €. 25. Näin. Keskiviikkoaamu. Takaspäin Lübeckiin menossa. Ajopäivä. 500 kilsaa matkaa. No niin, se on reissu melkein heitetty.
vähän päälle 3000 kilsaa ja mielestäni erittäin inhimillinen keskikulutus 11,8 litraa, kun ottaa huomioon ne vauhdit, mitä täällä ajellaan. Kohta pääsee kirjautumaan majoitukseen, eli on takas Lübeckissä nyt ja menen tossa lepäilee huoneeseen ja kattelen nettiä ja oottelen, että kello tulee 23.30, jonka jälkeen sitten pääsee ajamaan tonne lauttaan. Niin sellaista.